Etelämanner on kooltaan suurempi kuin Australia tai Yhdysvallat. Sen pinta-ala on noin 1,5-kertainen verrattuna Euroopan pinta-alaan. Suurin osa Etelämantereesta on valtavan keskimäärin 2 kilometrin korkuisen ikiään peitossa. Jos kaikki tämä jää sulaisi, merenpinta nousisi jopa yli 60 metriä. Vain kylmään todella hyvin sopeutuneet eläimet selviytyvät siellä. Näihin kuuluvat muun muassa pingviinit, sukkulamadot ja punkit. Luonnonvaraisia maanisäkkäitä ei ole, mutta mannerta ympäröivässä meressä viihtyvät muun muassa merileijonat, hylkeet ja valaat. Ihminen näki Etelämantereen ensimmäisen kerran vuonna 1820. Siellä ei ole vakituista ihmisasutusta, mutta 1000–5000 ihmistä käy vuosittain tekemässä tutkimusta tutkimusasemilla ympäri maanosaa. Tällä hetkellä Etelämantereelle pääsee jopa laivalla 2 kuukauden ajan vuodessa.